muodossa taas kaikille ja tänne muodosta taas. No, terve. Täällä on XX Super XX ja tänään tässä Let's Play täällä. Ja teen tän tässä uuden worldin. Ja tästä tulee melkein joka päivä. Aina ei ehdi, mutta yritän saada tätä joka päiväksi tehtyä ja niin ei tässä muut. Ja ja nyt lagas. Noniin. Alkulagi. Okei, nyt pois. Noniin. Ja tosiaankin. Missä on mun skini? No, me että. Eli mennään nyt vaikka hakkaa tässä puuta. Tää on todella uusi kanava, mutta vanhat tekijät tässä kanavassa. Eli minä, MR-poika1 ja Videomaster 8988. Mä pistän ne tuohon Tessuun ne linkit ja voitte käydä kattoo. Mutta me tosiaan käytetään niitä kanavia sen sellaista ja joo, sori, pikku paussi. Niin. Hakatoin vaikka tästä molempia 6. Tätä valkoista potiaaksi hakat 16. Hakataan tätä 16 blokkia. 16 blokkia hakataan tätä puuta ja rakennetaan sit vaikka talo. Tän on kato suoraan vaan 32. Tulee sit 2 baristakin tätä woodia. Muistakaa tilata ja liketä. Jakaa tätä videoa mitä vaan. Ei tarvi dissaa. Kuitenkin uusi kanava ja uudet kujet. Mä yritän muokata tätä videoa hyvin. Mä en oo yhtään hyvä siinä muokkaamisessa. Mitä nyt musta tietää? Mä en oo missään hyvä. Tää on hirveen hyvä. Oon mä jossain hyvä. Noin, saatiin sit sekin hakattua. Hakataan vielä 1 puu ja sit mennään tekemään taloa. Ja sit eletään kyllä koko loppuun ja ei elä, täytyy muuttaa. Mä ja Pikseli yritetään saada, tän on Videomaster, mä saan sitä Pikseliksi. Kun se on Pixel Boy, niin mä saan sitä Pikseliksi.
Niin mä ja Pixel yritetään saada joku yhteen tämmönen Let's Play-aloitusta, tämmönen joku survival-servu. Ja on tulos kauhupelejä ja mitä nyt ikinä tuleekaan. YMS. Amnesia, Outlastia. Tämmöstä aktiivisuus niinku tän. Sovitaanko näin, että joka viikko ainakin tulee. Ja tehdään vaikka sillä, jos tulee 100 tilaajaa. Joka perjantai tulee vähintään tunnin pelivideo. Vaikka sinne uppaamisessa kestääkin hetken aikaa, mutta kuitenkin on 100 tilaajaa ja perjantaina on sellainen päivä, että siellä on hyvä tehdä. Ai niin, mun pitää hakata yksi puun, hakatais vielä pari puuta. Tai no ei puuta, kun tämmös koko... Voi paskaa. Tää puu on viimeinen, sit mennään etsiä hyvä talopaikka. Yritetään saada jotain aikaiseksi tässä maailmassa. Täytyy katsoa yksi juttu. Joo. Sitten mennään etsimään talon paikkaa. Hei, tuossa on lampaat, sit saan sängyn. Paitsi että pitää ihme. Oi vittu. Siitä yksi. Kuin mä en käytä 1.8. Jos tullut lampaistakin tulee niin muuten nykyään 1.8, niin tulee tätä lampaan lihaa tai tämmöstä. Mitä se englanniksi nyt onkaan, niin sitä tuossa voisi tehdä toisenkin sänkyyn. Puuta meillä ainakin riittää. Vai riittääkö? Kuole. Bitch. Tai. Mihin se? Tuollahan se. Ui vittu. Taisi tulla pieni fail. Kukalla. Kukka tappaa kaikki. Bitch. Bitch gonna be alive. Hei. Mullako silmä? Nää on kyllä kaikki eläimet tässä tosi hyviä. Todella hyvin tehtyjä eläimiä. Jossain tämmöisiä lampaita. Tiri. Roni tuli kylään. Ja voitte sanoa Roni, jos on mun nimi XX Super X Roni XX. Niin kuin huomaatte. Joo. Jumala on pelkki lampaita. Nyt olisi hyvä, jos olisi toi 1.8. Mitä? Speed hack. Kuole. Mitä? Jaa. Kannataan nyt tätä viljelmääksena. Tarvii ruokaa. Homo. 3 aurinkoa. 1, 2, 3. Tin. Datas. Anna sinulle. Mä heitän sua kukkasel. Teabag. Talvimaa. Ruokaa. Talvimaa, missä ei ole lunta. What? But do say my mama. Bitch.